Tadam! Raapodin jakso 3, 6 ja 2 ja mä oon nyt ihan niin kuin oikeasti antanut periksi sen osalta, että mä keksin enää näille numeroille mitään merkitystä. Niillä ei ole mitään merkitystä, mutta niin kuin näkyy, niin ne, jotka on YouTubessa meitä ihmettelemässä, niin Miikka ja me ollaan samalla laidalla, joka tarkoittaa rumpujen pärinää, että meillä on meitä viisaampia vieraita täällä tänään ja pidemmittä puheitta tervetuloa Aki Kangasharju. Kiitoksia. Etlasta. Hienoa olla täällä. Todella Mullakin hieno. on pieniä pennosia Nordnetista muuten. No sekin vielä. No niin, tähän alkaa tosi hyvin tämä jakso. Voi olla nyt pieniä, mutta ootas vähän aikaa. Niin. Näin. Me ollaan aina oltu niin laiskoja, että me ollaan pyydetty vierasta esittelemään itse itseensä. Niin ne, jotka mahdollisesti ei tiedä kuka olet, niin kuka olet? Minä olen Aki Kangasharju, Elinkeinoelämän tutkimuslaitoksen toimitusjohtaja, jossa on ollut alkaa olla 5 vuotta, mutta itse asiassa tasan täynnä. Ja Etlahan on Suomen vanhin, tunnetuin, tietenkin paras taloustutkimuslaitos. Meitä on 40 ja meidät perustettiin vuonna 1946. Okei. Ja nyt on kohta 80 siis. Niin kuin Joo. Ja onko se poliittisesti riippumaton järjestö? Kyllä, siis siinä mielessä, että meillä on hyvin tärkeää se, että me teemme taloudellisesti ja taloustieteellisesti pätevää riippumatonta tutkimusta. Se on meidän elinehto. Jos me siitä luovutaan, niin me voidaan saman tien laittaa lappuluukulle. Mutta me tietenkin siitä epäillään, koska me saamme 20-25%. Tavallaan meidän perusrahoitus, infrarahoitus tulee niin kuin elinkeinoelämän suunnalta. Okei. Jolla sitten toimistoa pyöritetään ja kynät ja kumit hankitaan. Mutta sitten se varsinainen tutkimustyö, joka on se meidän, niin kuin mitä me tehdään käytännössä melkein koko ajan, niin on sitten täysin ulkoisesti rahoitettua. Ja se tulee niin kuin Suomen Akatemialta tai ennen kuin valtioneuvoston tämä tutkimus- ja selvitystyötoiminta lopetettiin, niin se tuli 20%. Ulkoista rahasta tuli niin kuin valtioneuvostolta tai hallitukselta. Ja sitten Business Finlandilta on projekteja, EUlta ja kaikilta tällä tavalla. Onko se sellainen projektikohtaisia rahoituksia? On täysin projektikohtaisia, ne kaikki on kilpailtuja käytännössä. Okei. Ja julkisia. Mitä se tarkoittaa, että se on kilpailtu? Se, että nämä rahoittavat tahot laittavat tämmöisen hakuilmoituksen internettiin tai lähettävät sen tunnetulle taholle ja sitten kaikki voivat kirjoittaa tutkimussuunnitelman ja mitä tämmöisen suunnitelman tekeminen ja se tutkimusten tekeminen maksaisi ja sitten rahoittajat valitsevat sieltä itselleen sopivimman. Niin ne laittaa usealle eri taholle. Kyllä. RFP:t vetämään, Request for Proposalit vetämään ja sitten ne valitsee sieltä parhaimman. Itselleen sopivimman, mikä onkaan sitten se kriteeri aina, mutta näin, se on se tavallaan se leipätyö. Ja sitten voitte kuvitella, että jos me tästä lähdettäisiin jotenkin lipsumaan, että meillä olisi jotenkin niin kuin tämä työ tehtäisiin huonosti, niin me ei varmasti voitettaisi enää niitä kilpailuja. No mitäs nyt, kun julkisuudessa vähän epäiltiin teidän objektiivisuutta? Just viime viikolla oli tämmöinen pieni biifi. Kyllä. Ja sä joudut astumaan esiin ja olemaan kuin naarastiikeri puolustamassa toivottavasti pentujaa. Oli enemmänkin urostiikeri kuin urostiikeri. Urostiikeri puolustamassa naarastiikeriä ja pentujaan. Okei. Miltä se tuntui? Menikö se yhtään tunteisiin tämmöinen? Koska kuten kerrot, niin koko teidän lähtökohta on tämä objektiivisuus ja faktat ja kaikki, mikä teidän tutkimustyö perustuu. Joo, se meni tunteisiin, mutta mä annoin sen mennä tunteisiin, koska mä halusin, että se menee tunteisiin, koska nyt me ollaan niin meidän ytimessä, että jos joku kehtaa, varsinkin tollaisilla argumenteilla, jota ei ole edes olemassakaan, niin lähtee puhumaan tuollaista, niin totta kai se, ja se saa mun mielestä mennä tunteisiin, mutta sen tunteenkin pitää mennä ohi sillä tavalla, että nyt mä oon pohtimassa sitä, että pitäisikö meidän kerran vielä vääntää rautalangasta, että mikä se meidän talouden pelastuspaketti olikaan. Kerrotko vielä lyhyesti, mikä se oli tämä asia, joka meni tunteisiin? Tammikuussa tuli tämmöinen, me kirjoitimme Etlassa talouden pelastuspaketin, ja voimme kohta kertoa sitten, että miksi se me teimme, mutta esimerkiksi nyt tällä viikolla tasavallan presidentti sanoi, että Suomi on pulassa, ja tasavallan presidentti sanoi, että uuden vuoden puheesta Suomi on pulassa, ja VM on tuonut uusia madonlukuja julkisesta taloudesta, niin me olemme niin kuin spot on ajallaan, että miksi jotain pitäisi tehdä. Ja teidät yritettiin hiljentää käytännössä. Joo, ja väittää, että ne ovat vain eliitin
suosimiseksi keksittyjä juttuja ja valikoiden poimittuja kirsikoita pullasta. Ja tästä me pöyristyimme, koska ne väitteet olivat niin kuin, niitä vaan väitettiin, mutta ei sanottu, että missä se meidän virhe siellä on. Kuka väitti? Tämmöinen niin kuin sosiaalipolitiikan professori Heikki Hiilamo, joka on siis varmasti täysin... Miksi yksittäisen tyypin sanomisista kannattaa välittää niin koska paljon? hän on blogisti Ylellä. Okei. Ja juuri ennen Ylen radion ykkösaamua mä olin ajamassa töihin ja siellä se päättyi se blogi sanomalla, että etla huijaa. Niin. Ja sitten kun mä pääsin toimistolle, niin se sama juttu ja väite oli Ylen etusivulla sen Heikki Hiilamon kolumnissa. Just näin. Niin mä ajattelin, että se on niin moni lukenut, että jos mä en tähän niin kuin reagoi, niin sitten me tunnustamme, että jotenkin... Niin hiljaisuus on myöntymisen merkki, että se on niin kuin, no niinpäs me huijataan, että jatketaan ensin, huomenna taas hommia normaalit. Ei tässä mitään. Joo, kyllä. Joo. Ja vielä pysäyksen lyhyen ajan tässä aiheessa, niin miksi jotkut on sitä mieltä, että oikeistoeliitti ajaa nyt tällaista niin kuin narratiivia, tällaista tarinaa siitä, että Suomen talous on kuralla, vaikka se ei oikeasti ole joidenkin mielestä. Että mikä on se, miksi kukaan sanoisi, että me ollaan niin sanotusti lirissä täällä Suomessa? Mitä hyötyä siitä on? Mikä on tämä niin kuin, tämän vastapuolen niin kuin tavallaan tulokulma, että miksi ei vaan voi sanoa, että joo niin onkin. Että aletaan... Itse asiassa kukaan ei väitä, etteikö Suomi olisi lirissä. Okei. Ei semmoista vastaväitettä ei kuule. Okei. Mutta heti se vastaväite alkaa, kun ruvetaan yksikin kehtaa ehdottaa jotain, että mitä pitäisi tehdä. Ne on heti väärin. Se on vähän niin kuin, eikö Mauno Koivisto aikoinaan sanonut, että talouspolitiikka on aina väärää, koska se aina niin kuin, se kohdistuu johonkin enemmän kuin johonkin toiseen, niin se kohdistuu vähän enemmän, niin se älähtää. Just näin. Ja mitä enemmän Suomessakin, kun on niin suuri julkinen sektori, meillä on niin paljon niitä julkiselta sektorilta hyvää saavia, niin meillä on paljon myös niitä älähtäviä osapuolia, niin malta tästä on kyse. Ja sitten tässä on myös kyse siitä, niin kuin, ihan tässä Hiilamon niin kuin, reaktiossa oli sitä, että hän on sosiaalipoliitikko ja köyhyystutkija ja tuloerotutkija. Niin tuloerothan on staattinen mitta, että kuinka paljon tällä on rahaa ja kuinka paljon tällä. Sitä ajatellaan staattisessa maailmassa. Ja taloustiede on paljon enemmän dynaamista, että kuinka talous kasvaa ja kuinka ihmiset reagoivat kannustimiin. Ja jos tuo maksaa tuon verran ja tuon verran, niin meillä on kannustimia ostaa tämä halvempi eikä kalliimpaa. Niin maailma on täynnä tällaisia reaktioita. Se on mitä taloustiede tutkii. Ja nyt tämä reaktio tähän meidän pelastuspakettiin johtuu tästä, että ajatellaan maailmaa staattisena, vaikka meidän ongelma on dynaaminen. Meillä ongelma on se, että talous ei kasva, ja me kaikki ne meidän ehdotukset niin kun perustuvat siihen, että talous saataisiin kasvamaan, koska jos talous ei kasva, niin se seuraa, että julkinen sektori on ajettava alas, koska julkinen sektori velkaantuu niin kauan, kun talous ei kasva. Ja mikä eriarvoisuus kaikkien vähäosaisimpien niin kun tilanteen heikkeneminen siitä sitten seuraisi. Ja tätä ei nämä staattisen maailman ihmiset ymmärrä. Tai ainakaan usko niihin keinoihin. Joo, juuri näin. Sitä kai se on, että ei uskota niihin keinoihin. Että sitten, nyt voidaan niin kuin ajatella, että mikä on sitten vastapuoli, minkälaisia parannusehdotuksia sieltä on niin kuin näkynyt. Niin ne, mitkä minun silmääni ovat niin kuin osuneet viime syksystä alkaen, nyt tavallaan kun hallitus vaihtui ja tuli tavallaan niin kuin uusi pelikenttä, että tuli uusi hallitusohjelma, niin tämän hetken niin kuin, tämän linjan vastustajalta on tullut, että täytyisi panostaa työhyvinvointiin, aikuiskoulutukseen ja siinäpä se. Ja sitten sanotaan, että kun mehän tehtiin jotain parlamentaarinen T&K-paketti, että se tulee pelastamaan meidät. Ja nyt jos me mietitään, että nythän tällä viikolla hallitus on sitten tämän sovun pohjalta niin päätti lisätä 100 miljoonilla ja mitenköhän paljon uusia tohtoreita ruvetaan tuottamaan tämän ansiosta tai takia, että saataisiin niin kuin lisää niitä T&K-tekijöitä. Oliko 1000 tohtoria? 1000 tohtoria, no. 1000 tohtorin koulutukseen menee vähintäänkin 4 vuotta. Sitten rupeaa sitä tekemään sitä T&K:ta. Sitten tulee se tutkimusvaihe, menee useita vuosia. Sitten tulee se startup-vaihe, jolloin firma on vielä negatiivinen kassavirta ja mitä ei tapahdu.
Sitten alkaa vasta se skaalausvaihe, jolla saattaa jotain voittoakin syntyä. Niin tästä pisteestä, siihen kun se rupeaa palkkaamaan kunnolla se firma terveellä tavalla ihmisiä, menee 20 vuotta varmasti. Se yksi niistä 100 firmasta. Se yksi niistä 100 firmasta. Ja meidän väite on se, että Suomi ei kestä niin kauan. Että meidän on tehtävä nopeammin jotain. Ja meidän ehdotukset perustuvat siihen, että me saataisiin nopeammin rytminmuutos aikaan. Mennäänkö nyt just siihen, että jos tehdään pieni tällainen jaksotus tähän, niin mennäänkö siihen, että jos aloitetaan vähän niin kuin alusta, että mikä Suomessa mättää? Ja niin kuin tosiaan tuossa ennen kuin naurit meni käyntiin, niin nyt saa pommittaa tilastoilla ja faktoilla. Niin kuin jos kerrankin jos tehdään tästä niin kuin Rahapodin kaikkien jaksojen faktavetoisin jakso. Ehkä se ei välttämättä vaadi paljon, mutta mennään niin kuin syvään päätyyn. Niin ennen kuin toisin todistetaan, niin nyt tulee objektiivista faktaa. No niin, joo. Ja niin kauan kuin muisti pelaaja. Joo, mutta niin kuin tavallaan niin kuin, mitkä on nämä kolme niin sanottu maailman tunnettua kolme ja isot bulletit? No eka bulletti on se, että meillä alkoi se nollakasvun kausi sieltä vuodelta 2008, jolloin Nokia hävisi Applelle ja Symbia hävisi näille eri käyttöjärjestelmille ja Havusello hävisi Eukalyptukselle. Meillä tuli sekä sähköteknisen että metsäteollisuuden kriisi, josta seurasi se, että talous BKT per asukas, joka on se elintason mitta ja talouskasvun oikea mitta, tippui 10% vuoteen 2014 mennessä. Ja se kesti sieltä 2008 lopusta vuoden 2015 kevääseen. Niin, ja 10% niin kuin bruttokansantuotteen tippumista, tasomuutos on siis valtava. Se on valtava. Et tavallisesti puhutaan jostain 0,5 suuntaan jos toiseen. Kyllä, että nythän tällä hetkellä Suomen potentiaali kasvaa per vuosi on ehkä 1%, niin se menee melkein 10 vuotta sitten, että saadaan. Ja itse asiassa tässä kävi niin, että kun se absoluuttinen miinusmerkki jatkuu sinne kevääseen 2015, niin vaikka sen jälkeen on ollut plussaa tänne asti, niin silti se BKT per asukas ei ole yhtään korkeampi kuin sillä vuonna 2008, että tässä on tosi alamäki ja tässä on ollut hyvin hidas nousu ylöspäin. Mutta se oli se ykköspointti. Toinen pointti meidän ongelmia on se, että vaikka tuli tämän miinus- ja nollakasvun aika, niin julkista sektoria siellä elettiin niin kuin ei olisi mitään tapahtunut. Ja jos siellä eletään niin kuin mitään ei olisi tapahtunut, niin ne tulonsiirrot ja palvelut, jotka ennen rahoitettiin veroilla, niin niitä ei synnykään, kun talous ei kasva, niin sen sijaan niitä ruvettiin rahoittamaan velalla. Ja nyt meidän velka on lähtenyt hurjaan nousuun, ja se on se toinen ongelma. Ja kolmas ongelma on tässä se, että kun tästä eteenpäin katsotaan, niin talouskasvun näkymät ovat surkeat, kun ei ole enää globalisaatiota, väki ikääntyy, ei saa tarpeeksi maahanmuuttajia, me ei investoida tarpeeksi ja näin, mutta julkisen sektorin uudistamista me ei vieläkään pystytty tekemään, eli nollakasvu on jatkumassa ja velkaantuminen on jatkumassa. Ja mä ennustan, että Suomi romahtaa, ellei me muuteta tätä. Mutta minä en väitä, että se romahdus tapahtuu tällä hallituskaudella tai seuraavallakaan, mutta jonain päivänä se tulee, jos tämä peli jatkuu. Eli 2008 jälkeen tuli ensin kunnolla pataan, sitten kasvu on lähtenyt aneemisesti käyntiin ja aneemisella tasolla ollaan edelleen ja ollaan siis alempana kuin 2008 bruttokansantuote per asukas. Se on just ollaan samalla tasolla. Samalla tasolla. Eli keskimääräinen kasvu on se 0. Julkishallinto on vetänyt tällä pohjassa, kun mikään huolta huomisesta ei ole ja tulevaisuuden näkymissä ei ole mitään, minkä varaan niin kuin ripustaa toivoa siitä, että tämä talous lähtee niin kuin jollain tavalla elpymään. Ja samaan aikaan voidaan kai vielä lisätä, että Ruotsi on samassa ajassa parhaltanut sen 20% BKT-kasvua tai jotain tällaista. Juuri näin. Ja siellä on julkinen velka sen 30, kun se Suomessa on se kohta 80. Se, mitä mä oon itse huomioinut... Prosenttia per BKT. Se, mitä mä oon itse huomioinut tässä matkan varrella, että kaikki nämä hallitukset tässä matkan varrella tämän 15 vuoden aikana, ne on aina kyllä budjetoinut sen 2% talouskasvun, mutta sitä ei ikinä tullut.
Onko se myös tarkoittanut sitä, että se se on vähän edellinen hallitus, kun sanoi, että me voimme lisätä näitä menoja, koska uskomme ennustetta parempaan kasvuun. Joo. Miten voitu kaikki aina laittaa förskottiin, ne menot tappiin, ja sitten levitelty käsiin, kun sitä kasvua ei ole tullutkaan? Kyllä, näin se on. Eikö se julkishallinto sitä paitsi se budjetti niin kuin, ole kasvanut? Mun mielestä silloin joskus, kun mä many moons ago aloitin täällä Nuunetilla, niin valtion budjetti oli jossain 60 paikkeilla, 60 miljardia, ja nyt se on 80. Joo, mutta tässä onkin tämä muutos nyt tapahtuu, että kun oli kuntien budjetissa nämä sotet, just ja näin. Sosiaali- ja terveys onkin nyt valtion budjetissa, niin se tietenkin rakenteellisesti se on niin kuin eri asia sitten. Just näin, näitä ei voi verrata. Ei, mutta se mikä tästä äskeisestä analyysistä vielä puuttuu, kun me sanottiin, että julkinen sektori on niin kuin jatkanut niin kuin ilman huolta huomisesta, niin ei se ihan niinkään ole, että se on ollut myös pakon sanelema juttu tämän ikääntymisen myötä, koska vuonna 2010 kaikkien näiden yrityssektorin ongelmien lisäksi meidän työikäinen väki lähti vähenemään, koska suuret ikäluokat siirtyi eläkkeelle. Ja mitä pidemmälle tämä prosessi jatkuu, niin sitä enemmän tämä porukka tarvitsee hoitoa. Ja ehkä se pahin uutinen tänä päivänä on se, että tämä porukka siirtyy siihen suurimman hoivan ikään juuri ennen kuolemaa, niin tästä 5 vuoden niin kuin aikajanalla. Että joka vuosi tulee yhä enemmän niitä suuria ikäluokkia, jotka vaatii sen kaikkein suurimman, kalleimman hoitopanoksen, jolloin ne tarvii myös koko ajan enemmän hoitohenkilökuntaa. Ja kun väki vähenee ja suurempi osa porukasta menee hoitohenkilöstöön soteen, niin meillä jää koko ajan vähemmän sinne tuottavalle vientisektorille ihmisiä. Ja silloin tämä ei ole vain niin kuin julkisen sektorin tämmöinen, että me rallatellaan vaan tuommoinen rakenteellinen pakko meillä on ollut myös niin kuin siirtää resursseja sinne, mutta se olisi tarkoittanut myös sitä surkeata kasvua koko kansantalouden tasolla. No nyt kun tässä BKT on ollut niin kuin tässä näiden 3,5 bulletin osalta niin kuin tavallaan keskiössä, niin mitä se BKT, bruttokansantuote, mitä se mittaa, niin mitä se on? Jos otetaan vielä, määritellään tämäkin, että me keskenämme ja kaikki kuulijat ollaan samalla laidalla, että ymmärretään, mikä se on. Joo, BKT:tä voi tavallaan niin kuin lähestyä monesta näkökulmasta, mutta minusta semmoinen helpoin ja selkeä määritelmä ja tapa niin kuin ilmaista bruttokansantuote on se, että siihen lasketaan korvaukset niin kuin työlle ja korvaukset pääomalle. No korvaukset työlle on palkkoja ja korvaukset pääomalle on voittoja. Ja kun ne laittaa yhteen, se on arvonlisä. Sen lisäksi tulee vielä joitain valmisteveroja ja tämmöisiä, niin arvonlisästä tulee näiden valmisteverojen ja tukipalkkioiden lisäksi BKT. Et se BKT ja arvonlisän välillä on pieni ero näiden verojen ja tukipalkkojen ohella, mutta arvonlisä on käytännössä sitä BKTtä ja se on voittoja ja palkkoja on niin kuin käytännössä. Voisiko se sanoa, että se on jalostusastetta? Että jos niin kaikki, mikä laitetaan sinne sisään ja sitten nostetaan sen työn ja vaivan ja osaamisen ja kaiken mahdollisen avulla sitä tekemisen arvoa, oli se sitten palvelu tai tuote, ja sitten se myydään jonnekin. Joo. Niin tavallaan se... Kyllä. Se on se toinen tapa laskea tätä, että me lasketaan ensin liikevaihto firmalta. No siitä liikevaihdosta sitten maksetaan kaikki ostopanokset, niin kuin vuokrat ja välituotteet ja näin. Ja mitä siitä jää jäljelle on se arvonlisä. No se arvonlisästä sitten ja siitä katteessa tavallaan, niin maksetaan palkat. No kun palkat on maksettu pois, niin jää ne voitot sille yrittäjälle itselle. Niin siinä mielessä tämä on niin kuin jalostusarvo. No, miten se tekee julkisella puolella sitten? No siitä päästäänkin näihin mielenkiintoisiin kysymyksiin, että mikä on julkisen sektorin arvonlisä ja kohta voidaan keskustella, mikä on kotitalouksien arvonlisä. Kun julkinen sektori on kuitenkin, onko se nyt 55% BKT:stä, niin se on aika oleellinen. Ei sentäs kato. Meillä on niin työvoimasta on semmoinen vähän yli 20% julkisella sektorilla. Okei. Mutta julkisen sektorin arvonlisä ennen se laskettiin niin, että mitä siellä palkkoja maksettiin ja vuokria maksettiin, niin se oli se myöskin se arvonlisä ja se meni sitten kustannukset
ja arvonlisä oli niin kuin yksi ja sama asia. Kunnes sitten ruvettiin miettimään, että helkkari meidän pitäisi saada tuottavuutta aikaiseksi julkiselle sektorille, keksittiin julkisen sektorin tuottavuustilastoinnit, ruvettiin miettimään, että miten me voitaisiin julkisektorin tuottavuutta ja arvonlisää mitata. Kun siellä yksityisellä sektorilla se mietitään sillä tavalla, että kuinka paljon nyt ihmiset on valmiita maksamaan kupista kahvia, niin se maksuvalmius määrittää sen arvon, ja se arvo tuo sen liikevaihdon sille firmalle, ja sitten se maksaa ne kulut pois, jos on arvollista. No julkisella sektorilla, kun asiakkaat ei maksa sitä hoivan hintaa, paitsi pienen asiakasmaksun, se on käytännössä maksutonta tai hyvin pieneltä osaltaan maksullista, niin pitää keksiä joku muu mittari sille liikevaihdolle. No siellä ollaan sitten, ja sitä kautta arvonlisälle, niin siellä on ruvettu miettimään esimerkiksi sairaaloissa, että kuinka moni näistä sängyistä on, niin kuin, kuinka monessa niissä on niin kuin vanhus makaamassa, tai kuinka monta kertaa lääkärin ovi avautuu, ja kuinka monta kertaa niin kuin käytetään palveluita. Ja nyt kun me tämän palveluiden käytön kautta tätä mitataan, niin siitä jää kokonaan semmoinen kaikkein krusiaalin juttu pois. On se, että mikä arvo sillä on sillä lääkärissä käynnillä. Niin kuin kahvikupilla on se arvo siitä, kun mä haluan maksaa sen hinnan, ja se on mulle hyvä. Mutta mikä on sen lääkärissä käynnin hyöty sille asiakkaalle, niin sitä me ei tiedetä, koska se on niin hirveän kaukana sitten se vaikutus rupeaa näkymään, että kukaan ei pysty sitä mittaamaan. No nyt me mitataan vaan näillä käynneillä sitä tuottavuutta ja arvoa, joka on käytännössä vain niin yksikkökustannusten laskemista eikä mitään arvon laskemista. Ja nyt me tiedetään, kun palkat nousee julkisella sektorilla yksityisen tahdissa, mutta niitä sairaanoita ei voi käyttää, kun se on 8 tuntia päivässä, varsinkin kun ne iltaisin on tyhjillään ne sairaalat ja koulut varsinkin. Se ihan niin kuin vähän määritelmällisesti se tuottavuus laskee julkisella sektorilla. Mutta se ei näy BKT:ssä. No se näkyy BKT:ssä, kun me oletetaan, että sitä arvo ja tuottavuus ei sillä kasva, niin se me ei tiedetä miten käy, mutta tilastojen mukaan meidän tuottavuus ja se arvo heikkenee julkisella sektorilla koko ajan. Mutta eikö julkinen sektori, niin kyllähän se varmaan pystyisi jollain tavalla tehostaa sitä, vaikka lääkärikäynteet. Jos aikaisemmin on ollut 10 minuutin käynnit, niin sitten se on ensi vuonna vain 9 minuutin tai 8 minuutin. Ja siinä samassa ajassa pitää se sama tuotos saada tehty sen lääkärin näkövinkkelistä. Mutta nyt meillä on käynyt just päinvastoin, kun lääkärit sen sijaan, että ne ottaisi asiakkaita vastaan, niin ne kirjoittaa lausuntoja jostain tyhjänpäiväisyydestä, tai sitten ne vaan naputtelee sinne tietojärjestelmiin ja toimimattomiin apotteihin, ja mitä ne ei tapahdu, niin se tuottavuus vaan laskee, kun niillä ei ole aikaa ottaa niitä asiakkaita vastaan. Mutta siis toihan on niinku, siis kohtalaisen iso ongelma niinku siinä mielessä, että jos niin yksityisellä puolella niin hinta aika yksiselitteisesti kertoo sen arvon siitä palvelusta tai tuotteesta, koska joku on vapaaehtoisesti valmis maksamaan siitä palvelusta tai tuotteesta sen jonkun hinnan. Kyllä. Eli vapaaehtoisesti. Jos se on sitä mieltä, että joku tuote on huono, niin se ei maksa siitä tuotteesta sitä hintaa, vaan se maksaa jostain toisesta tuotteesta sitä hintaa. Ja sama palveluiden osalta. Ja näin ollen niin kun siinä jonkun rahat katoaa taskusta siitä hyvästä, että saa vaihdettua ne rahat siihen palveluun tai tuotteeseen. Ja näin ollen niin oikeastaan parempaa mittaria sille arvolle ei ole. Ja nyt sitten julkisella puolella niin ei ole, niin kun, siis toimintassa just kuvailit, niin mulle jäi sellainen iso mömmö päähän, niin kuin, että miten, tämähän ei ole totta. Että tällainen laskutapahan ei kerro oikeastaan mitään. Onko mä väärässä vai oliko se vaan se, että mä oon niin tylppäkärkinen päästäni tänään? No et sä kauhean väärässä ole. Että munkin mielestä se on ihan niin kuin väärin laskettu, mutta ei ole parempaakaan tapaa. Toinen vaihtoehto on palata siihen vanhaan tapaan ja olettaa, että tuottavuuskasvu on 0 ja laskee vaan, että tuon verran kustannuksia tulee, niin oletetaan, että sen verran tulee myös arvoa. Ja se on se toinen vaihtoehto. No mites nyt sitten, kun julkinen sitten on ottanut kaksin käsin velkaa, niin miten se vaikuttaa BKT? No se nostaa BKT:tä, koska... Velanotto? Kyllä. Sehän mahdollistaa sen BKT:n synnyn. Jos me ei otettaisi velkaa, niin julkiselta sektorilla loppuisi rahat ja niitä palveluja ei olisi, jolloin BKT olisi pienempi. Eli jos me otetaan 100 miljardia lisää, niin BKT pomppaa. Kyllä, sehän se koko elvytys, finanssipoliittinen elvytyshän perustuu tähän näin, että jos rahat loppuu tänä päivänä, me otetaan velkaa tulevilta polvilta, että voimme nyt BKT:tä pyörittää. Se on se koko velanoton niin kuin tavallaan suhdannepoliittinen. Eli periaatteessa, jos BKT ei ollut kasvanut 15 vuoden pätkällä,
mutta oli otettu velkaa, mikä oli keinotekoisesti boostannut sitä BKT:tä, niin loppupeleissä, jos se velan osuus putsattaisiin tästä pois, niin BKT on laskenut, mutta kuinka paljon se olisi suurin piirtein laskenut no, tässä? Se on hyvä kysymys. Enpä tuota laskenut. Se tietysti se on vähän myöskin vaikea laskea, koska mutta tietyllä oletuksella sen voisi haarukoida, joo, kyllä, mutta näin, tämä pitää paikkaa. Eli velanotto, jos me ei olisi otettu velkaa, niin BKT olisi vieläkin huonompi. Kyllä. Tuo Japanihan on hyvä esimerkki tästä, että siellähän tuli tämä Suomen ongelma alkoi jo vuonna 1990 tai 1991 silloin, kun siellä se kiinteistömarkkina romahti ja ikäluokat rupesi pienen. Niin siellähän aluksi oltiin ongelmissa, mutta nykyään siellähän on niin viimeisen 20 vuoden aikana talouskasvu ollut parempi kuin Suomessa. Vaikka hinnat on laskenut, vaikka on ollut deflaatiota kaikkea, niin siellä on BKT per asukas noussut paremmin, mutta ne ovat myös velkaantuneet ihan mielettömästi, kun siellä sitä velkaa oli silloin vuonna 1990 niin 60% per BKT, niin nyt siellä on 250%. Ja ne on pitäneet sillä velalla kanssa sitä BKT-kasvua yllä jo 30 vuotta. Onko tällä 15 vuoden pätkällä jotain muuta esimerkkimaata, joka olisi ollut tässä nollakasvussa niin kuin Suomi tai vielä huonommassa tilanteessa, että ollaanko me ihan pohjasakkaa? Tai uniikkeja. Niin. No kyllä me pohjasakkaa ollaan, mutta ei me ihan ainoita ole, että kyllähän niin kuin Italialla esimerkiksi mennyt hirveän huonosti kanssa. Joo. Ja Japanilla on vähän paremmin, mutta ei sekään mikään tähtioppilas ole. Ja kyllähän näitä esimerkkejä on muutakin, mutta kyllähän tämä velkaantumisen tahti Suomessa on kyllä, siinä me päästään niin kuin varmaan niin kuin podiumille. No miksei sitten tuplata BKT ensi vuonna ottamalla 250 miljardia lisää lainaa? Siksi, koska ne kuitenkin, niistä pitää maksaa korkoa. Ja ne velat täytyy hoitaa. Me voidaankin, ja tietyt tahot Suomessahan koko ajan ehdottavat, että otetaan vaan lisää velkaa. Eilen väitteli Twitterissä yhden sankarin kanssa, kun se sanoi, että ei julkista taloutta tarvitse tasapainottaa. Eli näitä tämmöisiä niin kuin, taloudesta mitään ymmärtämättömiä höyrypäitä, niin on Twitteri täynnä. Ja siinähän saa harjoitella retoriikkaa sitten. Joo, mutta eikö sitä täytyy itseään suojella ja kävellä pois niistä tilanteista, niin kuin kolmas nainen laulaa. Mutta siis juuri näin, että voidaan me ottaa vähäksi aikaa velkaa. Vähän aikaa se velan ottaminen onkin järkevää, kun tulee kriisi, täytyy ottaa velkaa ja elvyttää ja pitää pyörät pyörimässä. Mutta jos me tehdään sitä sellainen rakenteellinen juttu, mitä aina otetaan velkaa, niin se koko ajan se velka kasvaa ja silloin myös velasta aina normaalina aikana se on myös positiivinen korko, ja nyt se koko ajan korko on niin kuin varsinkin ollut positiivisessa suunnassa, niin seuraavana vuonna sitten pitää suurempi osa siitä verotuloista, jota me kerätään, niin laittaa sinne korkoihin, ja koko ajan pienempi osuus jää sitten sinne varsinaisiin palveluihin, ja se sitten kohta se romahtaa se systeemi. No onko sillä väliä, mihin sitä velkaa käytetään? No sillä on aivan olennainen vaikutus, että jos me joskus haluttaisiin tästä päästä niin kuin kuiville, niin se velka pitäisi ottaa sellaisiin kohteisiin, joka tuo meille niitä verotuloja ensi vuonna tai tulevaisuudessa, esimerkiksi koulutukseen ja T&K:hon ja kaikkeen tätä. Mutta sitten meillä on myös sellaisia kohteita, mihin me halutaan käyttää, vaikka sieltä kasvua tulekaan, niin kuin puolustus. No puolustusta voidaan ajatella, että sitten tietenkin sillä estetään se katastrofi ja se BKT:n pieneneminen jonain päivänä, että siinä mielessä se ehkä myös tukee kasvua, mutta se ei suoranaisesti nyt kauheasti BKT:n kasvua nopeuta. No sitten päästään tämmöisen niin kuin sellaisiin kohteisiin kuin esimerkiksi sosiaaliturva, joka on tärkeä varsinkin sairaiden, työkyvyttömien, vanhusten asioista huolehtia. Mutta nyt me ollaan Suomessa päädytty jo niin anteliaaseen sosiaaliturvaan, että me myös annetaan liikaa tukea niille, jotka pystyisivät tekemään töitä, mutta niitä ei kannata töihin mennä, kun ne saa helpommalla sen sitten julkisesta sosiaaliturvasta. Eli tämä tuloloukku. Ne on tuloloukkuja ja työttömyysloukkuja, joita nyt tämä hallitus haluaa purkaa ja AY-liike vastustaa ja lakkoilee sen takia. Mutta sana tuloloukku, niin tämähän on ollut varmaan suomenkielisen sanakirjassa kymmeniä vuosia. Se oli ensin suomenkielisessä sanakirjassa ennen kuin englanninkielisessä sanakirjassa. Joo, ei sitä varmaan paljon englannissa olekaan, kun siellä sosiaaliturva on niin paljon pienempiä ja siellä ei ole niitä niin paljon. Mutta siis tälle ei ole kukaan halunnut tässä matkan varrella kunnolla oikeasti tehdä mitään. No sillä on yritetty, mutta tämä on ehkä tyypillisin esimerkki tästä politiikan umpikujasta, josta tämä mun talouden ilmestyskirja, tämä mun syksyllä ilmestynyt kirja niin kuin kertoo, että me tiedämme ongelmat, mutta emme tiedä, miten niitä ratkaistaisiin niin, että tulisimme uudelleen valituksi.
Ja nyt ollaan, ja pikkuhiljaa, kyllä mä muistan yhden kannustinloukkutyöryhmän vuodelta 1997, ja silloinkin niin näitä pohdittiin, ja ollaan pikkuhiljaa niin kuin yritetty jotain aina tehdä. Mutta se on vähän niin kuin, tämä on näitä demokratian huonoja puolia, että too little too late. Eli kyse on siis siitä, että kuka tahansa sit istuukaan hallituksessa, niin jos ne tekisi ne oikeat päätökset, niin ne olisi niin rajuja, että ne ei käytännössä tulisi uudelleen valituksi. Ja 4 vuotta ei auta. Se ei riitä. Sillä ei pitkälle potkita, jos halutaan niin kuin Suomen talouden tulevaisuutta tai tulevaisuuden suuntaa muuttaa. Kyllä. Ja sitten kai se poliittinen realiteetti kai on vähän sellainen, että sitten kun siellä hallituksessa istutaan, niin siellä ei, niin kuin, vaikka samassa hallituksessa ollaan, niin se ei ole tarkoita sitä, että kaikki on siellä, istuu piirissä, pitää toisiaan kädestä ja laulaa kumpaajaa tai yksimielisenä kaikista asioista, vaan se on niin kuin sellainen, se on lähtökohtaisesti koko ajan hajoamassa se hallitus. Niin. ja siinä pitäisi niin kuin sitten yrittää vakuuttaa kaikki niin kuin tavallaan sen oman näkemyksensä taakse niin, että niitä päätöksiä saadaan aikaiseksi, mutta siltikin, vaikka siinä onnistuisi, niin jos ne on liian rajoja, ne on ehkä niitä, mitä tarvittaisiin, mutta ne on liian rajoja, niin sitten se käytännössä johtaa siihen, että siinä on sitten 4 vuoden stintti ja sitten se loppuu siihen ja sitten joku muu tulee ja peruu kaiken. No siinäpä se, että vaikka olisikin semmoinen porukka nyt yhtäkkiä hallituksessa, että ne ei välitä seuraavista vaaleista, että ne valmistautuu muihin hommiin, niin tulee se seuraava hallitus ja tulee se vastaisku niiltä, jotka kärsii näistä 4 vuoden toimista, niin ne peruu ne ja käännytään. Niin kuin on tässä vähän niin kuin ollut näissä viime hallituksissa, että edellinen hallitus meni tuohon suuntaan ja tämä hallitus meni tähän suuntaan. Jos se tulee tämä hallitus 4 vuoden päästä, niin sitten taas mennään takaisinpäin. Että se vaan pyöritään niin ovan navaa ympärille eikä mitään tapahdu. Ja siihen sitten istuu kun nenä päähän tämä ajatus, myöskin presidentti Niinistön ajatus tällaisesta parlamentaarisesta ryhmästä, joka ajaisi Suomen talouden etuja, oli kuka tahansa poikoissa. Kyllä, juuri näin. Ja sitäkin me siinä meidän Etelan kerrotumassa Suomen pelastuspaketissa, niin kun, se taitaa olla ensimmäinen suositus meillä, että juuri näin, että me tehtäisiin tämmöinen niin kun parlamentaarinen työryhmä, vähän niin kuin sen T&K-ohjelman rakentamisessa tehtiin ja se onnistui. Että sen innoittamana tehtäisiin. Sellainen on siis tehty jossain vaiheessa. Joo, se, että me olemme nyt asettaneet Suomessa tavoitteeksi, että nyt jos me käytetään Suomessa T&K-rahaa vähän alle 3% per BKT, niin se olisi 4 tässä niin kuin sitten vuosikymmenen lopussa, josta sitten 1/3 tai 1/4 olisi julkista rahaa ja loput olisi yksityistä rahaa. Ja tämä julkisen rahan nousu, se päätettiin parlamentaarisesti edellisellä hallituskaudella. Ja vielä parlamentaarisesti tarkoittaa siis sitä, että se on niin kuin kaikki eduskuntaryhmät olivat allekirjoittaneet, että sama kuka on seuraavaksi hallituksessa, niin ne eivät tule perumaan sitä. Yes. Eli tämä on mahdollista. Niin. Just meidän pitäisi ehkä, en tiedä onko se mahdollista saada kokonainen pelastuspaketti niin kuin tällaisen, mutta että otetaan aina niin kuin yksi niin kuin ongelma kerrallaan ja tehtäisiin siitä parlamentaarinen sopu. Sitten siinä tietysti joku rupeaa sanomaan, että no me hävittiin vähän tässä, niin meidän täytyy saada tuossa vähän lisää, niin siinä tulee sitten tietenkin nämä tämmöiset väännöt sitten. Että. No mitäs edustat elinkeinoelämää? Mikä on elinkeinoelämän vastuu tämän 5 vuoden taaperuksesta? Että jos me ei nyt sitä Jorma Ollilaa ristiinnaulita tästä Nokia-hommasta, koska Apple oli vaan niin kova siihen maailman aikaan. Kun jokuhan muuten näistä aina sanoo, että miksi sä aina haukut Nokia, niin mä en hauku Nokia yrityksenä, vaan se on vaan kuvausajan, niin mitä siinä ajassa tapahtui. Se oli niin iso se Nokia silloin. No mä yleensä haukun myös Nokia, ihan vaan sen takia, että jos mä mietin mitä tahansa muuta toimialaa, missä on käytännössä oligopoli. Sä tuotat semmoista tuotetta, mitä vaan harva tuottaa ja koko maailma haluaa sitä. Miksei se niin kuin näy siellä vikalla rivillä sitten? Minkä takia ne kilpailee Ericssonin kanssa itsensä hengiltä ja kumpikin voi pahoin tässä? Että se on niin kuin typeryyttä, mitä siellä oikeasti. Niin, tämän hetken tilanne. Mutta ei mennä nyt siihen. Mutta tämä 15 vuoden stintti elinkeinoelämän näkövinkkelistä, niin mikä on heiltä nyt jäänyt niin kuin piippuun tässä matkalla? Koska se, että aina vaan puhutaan nyt, että katsotaan historiaa ja katsotaan Nokiaa, että hei Nokia meni ja
tiiäksä, oli vähän pistettiin paperikoneita kiinni, kun paperikysyntä laski. Come on, hei, tämä on dynaaminen yhteiskunta, niin elinkeinoelämä, niin hehän itse on aika pitkälti käyttänyt tämän ajan siitä, että kaikki uudet viritykset on perustettu Suomen ulkopuolelle. Ja sen takia tämä mitä tapahtuu Suomen sisäpuolella, on voinut huonosti. Ei ole tullut sitä BKT:n lisäystä tänne. Joo. Miksi he eivät ole painanut talla pohjassa viimeiset 15 vuotta täällä Suomessa? Se on se meidän ydinkysymys tässä, koska se on nimenomaan se yrityssektori, joka on meillä pienentynyt. Meillä on kotitaloussektori ja julkinen sektori kasvanut ja yritykset, niiden osuus taloudesta pienentynyt. Nyt kysytään miksi. Ihanko totta? Kyllä. Siis yrityssektori Suomessa, siis se, joka käytännössä on se, joka tuottaa mitään lisäarvoa, niin se on pienentynyt. Kyllä, siis niin kuin suhteessa koko potista. Niin. No se on myös absoluuttisesti siinä mielessä, jos BKT ei ole kasvanut niin ja siinä osuus pienenee, niin näinhän siinä käy. Eli siis se on ihan oikea vertauskuva todeta, että niin kuin tämä nuotio on sammumassa, jos taloudesta puhutaan. No tässä silloin varsinkin se vuoteen 2015 asti, mutta on tässä pientä kasvua sen jälkeen, että vähän, että mistä kohti se ottaa se alku- ja loppupisteen, niin joo. Näin. Mutta siis elinkeinoelämää, siis miksi se ei investoi Suomeen? Miksi? Niin. No sitä voi lähestyä monella tavalla, mutta yksi on tietenkin se, että mikä on Suomen toimintaympäristö. Jos ei ole työntekijöitä riittävästi, jos verotus on mitä on ja muulla tarjotaan parempia mahdollisuuksia, niin se on yksi juttu. Toinen on sitten se, että taas mennään tilastoihin, niin nyt kun se yrityssektori on kuihtunut, niin silloin koko taloudesta myöskin yritysten investoinnit ovat kuihtuneet, ja varsinkin koneisiin ja laitteisiin ja T&K on osoitettu investoinnit, seiniin on kyllä investoinut. Mutta sitten jos me verrataan niitä kuihtuneita investointeja ja yrityssektorin kokoon, joka on myös pienentynyt, niin kyllä yritykset investoi niin kuin ennenkin suhteessa kokoonsa, mutta kun se on vain pienempi se porukka, niin se ei näy kansantaloudessa samalla lailla. Ja tämän pystyy osoittamaan ihan tilastolla, että näin on käynyt. No sitten kysytään, että onko tässä nyt siis kaikki, että onko tämä vaan niin Suomen toimintaympäristö ja poliitikot niin paskoja, että ne haastattaa nämä yritykset niillä niin pitkät. Sano suoraan. Se on hyvä kysymys, mutta mä sanoisin myös, näin kun tänään perjantaina innostutaan, niin yksi syy tässä on se, että yrittäjiltä on loppunut niin kuin rohkeus. No miten näkyy, että yrittäjiltä on loppunut rohkeus? Se näkyy siinä, että Suomessa ei uskalleta ottaa velkaa. Suomessa yrityssektorin kannattavuus on hirveän korkea, mutta myöskin nettovelkaisuus on pienentynyt. No miksi nettovelkaantuminen on pienentynyt? Koska ei investoida, johon tarvitaan sitä velkaa. Ei ole otettu sitä, niin on vaan tavallaan yritetty investoida sen verran vaan, että tämä entinen homma rullaa, mutta ne suuret betit, jotka olisi vaatinut sitä kunnon satsausta, niin sillä on sisu loppunut jäänyt kaulaan. Tässä on melkein 10 vuotta. vuotta. Selvä ero esimerkiksi Ruotsiin. 10 vuotta kultalautaselle annettiin 0 korkoa, ja se ei kelvannut sitten yrityksillä. Näin. Se kelpasi vain niin kuin rakennuttajille ja kotitalouksille. Seiniä rupesi syntymään ihan hirveästi, mutta kone- ja laiteinvestoinnit, niin No siellä on sielläkin pientä elpymistä ollut, mutta siis kokonaiskuva. Mitäs mä kysyn vielä tästä, yksi kohta tässä oli tämä työntekijät. Ja Suomessa niin taitaa olla 7-8% on työttömyysaste tällä hetkellä, tämmöinen virallinen luku. Mutta eikö tämä epävirallinen luku ole melkein 500 000 työtöntä, kun ottaa ne kaikki, jotka on nyt työllistetty julkisen toimesta tai jotain muuta kautta. On tunnin viikossa töissä. Eihän se tukityöt ja eihän jotenkin tuntuu, että tämä missään nimessä, jos vertaa vaikka USAan, siellä se on niin kuin 3-4 pinnaa tämä työttömyysaste. Eihän missään nimessä tämä työntekijöiden lukumäärä, absoluuttinen lukumäärä ole ongelma se Suomessa. Tässä on enemmän se halukkuus vai mikä se on se, vai onko se koulutustaso vai onko se väärä lokaatio, että se kaveri on tuolla, mutta se ei siirry sitä 100 kilsaa sinne työpaikkaan, missä se taisi tarjolla vai siis, että tässä varmaan selviä ongelmia on, mutta miksi näitä ei ratkaista? No niin. No sielläkin ollaan tehty jotain. Siis siinä esimerkiksi eläkkeelle jäämisen ikä, se reaalinen ikä, niin se on noussut selvästi. Ja ne ihmiset, jotka ovat 50 vuotta täyttäneet, niin niiden todennäköisyys olla töissä on kasvanut hurjasti. Melkein kaikki meidän työllisyyden paranemista tulee yli 55-vuotiaista. Melkein kaikki. Sieltä kun se lähti työllisyys paranemaan sen finanssikriisin jälkeen. Joo. Tai ylipäätään 2000-luvulla näin. Eli me olemme jotain saaneet aikaiseksi, ja se jotain, mikä on johtanut siihen, että meillä on vähemmän ihmisiä työvoiman ulkopuolella kuin koskaan meidän historiassa, siis työikäisistä. Eli ne on työmarkkinoilla.
mutta työmarkkinoilla ollaan joko töissä tai työttömänä. Eli meillä työvoiman ulkopuolelta on lähtenyt jengi pois, siinä on tullut paljon työllisiä, varsinkin niitä osa-aikaisia, jopa 1 tunnin ihmisiä viikossa, mutta se, mille meille emme ole tehneet, mikä on se työttömien armeija, joka luokitellaan työttömiksi tilastoissa, se ei ole päässyt alle 7% tai varsinkaan alle 6% niin koskaan 90-luvun laman jälkeen. Se on aina kun se on lähtenyt hyvänä aikana laskuun, niin se on päässyt just siihen 6-7%, ei yhtään alemmas. Miksi? Se on se meidän ehkä se ydinkysymys. Onko se siitä, että meillä on tosiaan liian anteliasta sosiaaliturvaa, se on ihan yksi juttu, yksi on, että meillä on vääränlaista koulutusta, yksi on tämä sijaintiongelma ja näin, mutta se mitä mä väitän on iso tekijä, josta ei taas haluta puhua, ja nyt kun mä tässä sanon, niin mulle taas suututaan, on se, että me olemme poistaneet työmarkkinoilta sellaiset työt, johon suuri osa tai ainakin osa tästä työttömien armeijasta voisi niin kuin, työllistyä. Ja ne on semmoiset, jos ei vaadita niin paljon osaamista. Ne on niin sanottuja matalapalkkatöitä. Ja että me olemme putsanneet tämän työmarkkinan rakenteen niin, että täältä löytyy vain koulutettuja töitä. Jos sä menet kahvilaan töihin, niin sä tarvit niin kuin hygieniapassin, niin jos sä oot siivooja, sä tarvit monen vuoden koulutuksen, niin semmoisia amerikkalaistyyppisiä töitä, joissa niin ollaan vaikka kaupan kassalla, niitä kasseja pakataan, niitä hommia ei enää ole, vaan ollaan sosiaaliturvalla. Ja tämä on se, jota mä oon nyt 2 tietokirjaa kirjoittanut ja molemmissa tähän niin kuin palannut tähän asiaan ja se mun väite on vaan se, että me pitäisi muuttaa tätä sosiaaliturvaa niin, että me ja myöskin palkkarakennetta ja tessejä muuttaa niin, että syntyisi myös näitä matalapalkkatöitä, että yritykselle tulisi kannattavaa palkata myös semmoinen työtön, jonka osaaminen on huonoa. No milloin sille tulee kannattavaksi palkata? Silloin, jos palkka ei ole kovin iso. Niin voidaan sitten vähän vähäisemmälläkin osaamisella oleva ihminen palkata tekemään jotain pientä hommaa. Voisiko sosiaaliturva olla vastikkeellista? No onhan se nytkin, mutta mun pointti on vaan se, että tässä sitten otettaisiin näitä ihmiset pienemmällä palkalla sisään tekemään jotain, ne pysyisivät niin työsyrjässäkin, niin elämän syrjässäkin eivät niin syrjäytyisi, mutta sitten nämä ihmiset tarvitsisivat sosiaaliturvasta paikkoa siihen matalaan palkkaan, ettei tuloerot kasvassa. Ja nyt kun mä tätä olen ehdottanut, milloinkohan se, oliko se toissa syksynä, milloin mä ehdotin, niin joo, hei, semmoinen tarina edellisestä hallituskaudelta, kun pääministeri Marin ehdotti, että alin palkka, mikä saisi Suomessa olla, on 3 000 euroa kuussa, joka tarkoittaa silloin, että kun se on melkein se mediaanipalkka, niin se lähtee edelleen työtä hirveästi pois. Niin mä sanoin, että päinvastoin me pitäisi luoda semmoisia työpaikkoja, että keskimääräiset palkat tai ne matalimmat palkat laskisi. Sitten Iltalehti haastatteli mua tästä ja kirjoitti, tuli ihan hyvä haastattelu, se on edelleen ihan hyvä haastattelu, mutta sitten teki semmoisen otsikon, että Etelän Kangasharjun mielestä palkalla ei tarvitse tulla toimeen. Just näin. Mutta ne jätti vaan sen mun toisen puolikkaan sitä ideasta kertomatta on se, että vaikka sillä palkalla ei tulikaan toimeen, niin sosiaaliturva paikkaisi, että osa palkasta tulisi sosiaaliturvassa, mutta osa tulisi siltä yrittäjältä, ettei kaikkea sitä näiden ihmisten toimeentuloa maksettaisiin julkiselta sektorilta niin kuin se nyt maksetaan. Mites mikä konkreettisesti tämmöinen matalapalkka, jos olisi kuukausipalkka, 5 päivää viikossa, 8 tuntia päivässä, niin mikä semmoinen matalapalkka, mistä sä nyt mainitset, niin mitä luokkaa se suurin piirtein voisi olla? No, nyt on laskelmia meidän tehnyt, ja niin yhtäkkiä voisi ajatella niinkin, että ei niiden tavallaan niin kuin matalimpien palkkojen tarvitsisi ehkä kovin paljon edes niin kuin laskea, jos vaan niitä sallittaisiin sen tyyppisten töiden niin kuin lisääntyvä. Ehkä sen pitäisi jonkun verran laskeekin, mutta mä en osaa tuohon sanoa. Mutta mitäs jos oot matalapalkkana, mutta sä oot kuitenkin täyspäiväisesti, eli 5 päivää viikossa töissä, niin vain siinä tapauksessa sä saisit sitten sitä julkista, sitä lisätukea tähän. Vaadittaisiin tämä osallistuminen, koska nyt se puuttuu sillä tavalla, että saat 2 päivää viikossa töissä ja saat pienen palkan plus sitten ne tuet siihen päälle ja sitten saat samassa tilanteessa, kun sä olisit 5 päivää viikossa siinä matalapalkassa ilman tukia, niin eihän kukaan lähtisi, en minäkään lähtisi sinne. Ja tämä on just se tuloloukku. Kyllä. Mistä me tässä puhuttiin. Kyllä. Siis tämä oli se, mitä mä tarkoitin, että jos tämä sosiaaliturva olisi vastikkeellista, siis sillä tavalla. Tämä on vähän niin kuin samalla tontilla,
että sinä ja minä me saadaan, sä saat kenkään Etlasta ja mä saan kenkään Nordnetista ja sitten me tavataan Mäkkärin tiskillä, me saadaan 1 000 € sieltä, kun me väännetään 40 tuntia viikossa ja sitten sosiaaliturvaa siihen päälle, jolla niin kuin tavallaan, että kun me ollaan kuitenkin jossain edes duunissa, niin me saadaan sit sitä sosiaaliturvaa tai niin kuin tavallaan jatkeeksi siihen touhuun, jolloin se tavallaan niin kuin pönkittäisi tällaista niin kuin mentaliteettia, että itse kukin meistä niin kuin tekee jotain hyödyllistä. Eli siis tavallaan sosiaaliturva niin kuin ostaisi jotain hyötyä niin kuin tavallaan talouteen. Kyllä. Ja se ei olisi vaan taloudellista hyötyä, vaan se olisi myöskin meille hyödyksi, koska emme sitten alkoholisoituisi kotona sängyn pohjalla, vaan me olisimme elämässä mukana ja kenties sitten joskus löydäisimme jonkun muunkin työn ja pääsisimme taas niin uudelle. Onko meillä tämä häpeä tästä hommasta? Kun mä tiedän, niin Jenkeissä kun käy katsomassa, niin siellä on 70-vuotiaita, jotka on Mäkkärissä duunissa. Ja kyllä, niin kuin, siis, kyllä mun täytyy sanoa, että jos mä oon 70-vuotiaana Mäkkärissä duunissa, niin kyllä se tuntuisi aika pahalta. Ja niin kuin pohjoismaalaisessa hyvinvointiyhteiskunnassa niin me ei olla totuttu tällaiseen niin kuin ajatusmaailmaan ollenkaan, mutta ollaanko me menty vähän liian pitkälle tässä touhussa, että jos ei mulle löydy toimarin paikkaa, niin sitten mä oon sosiaaliturvalla, piste. Ainakin se niin kauan kuin ansiosidonnainen pyörii. Niin kauan kuin ansiosidonnainen pyörii ja kämpät saa myytyä ja mitä ikinä. Kyllä, joo. Mä en haluaisi Suomesta Amerikkaa, koska se Amerikassa on tämä tuloero-ongelma on todellinen. Mutta se ei silti tarkoita sitä, että jos Amerikassa on tuloero-ongelma, niin se ei tarkoita sitä niin kuin eräät pienet ryhmät, mutta äänekkäät ryhmät väittää, että siksi Suomessakin on tuloero-ongelma. Koska Suomessa on kuitenkin maailman pienimpiin kuuluvat tuloerot. Mä en halua Suomesta Amerikkaa, mutta meillä on silti paljon parannettavaa tässä meidän systeemissä. Miten tämä hoidetaan? Niin kuin, jos puhutaan tästä TKI-jutusta, jossa kestää 100 vuotta ennen kuin, siis on pakko tehdä, koska niin kuin, sillä rakennetaan niin kuin, pitkälle tulevaisuuteen niin kuin, menestymisen edellytyksiä. Suomen koulutustason varmistamisella, joka nyt sinänsä valitettavasti on viimeisen 20 vuoden aikana tullut tonttiin, laatu on huonoa, ihmiset on rikki, nuoret valmistuu yliopistoista valmiiksi masentuneena, mutta kuitenkin sekin pitäisi olla, niinku, sekin on niinku ihan olennainen osa sitä tulevaisuutta, mutta miten me heti huomenna, miten me saadaan nopeiten vauhtia tähän meidän talouteen? Mikä on se, niinku, jos pyyhitään pöytä, kaikki on mahdollista, niin millä me saadaan, niin kuin, sanotaanko nyt 5 vuodessa BKT tuplattua? Joo, mä en tiedä, tuplaaminen ei varmaan onnistu millään, mutta tämä on yksi konsti, joo, mutta kerro ihmeessä. Kerro se yksi konsti. Nyt me kaikki out of the box keinot on pakko ottaa. Me tuuletetaan täällä niin kuin ihan vapaasti ja tässä on tällainen Rahapodin disclaimer, että se mitä Ake Kangasharvonen sanoi Rahapodissa, niin se oli Rahapodissa. Siitä ei joudu niin pahasti vastuuseen, kuin jos sä sanot sen jo vaikka neuvottelijassa tai jossain muussa podcastissa, mutta nyt täällä on niin kuin kattoon korkealla ja seinät leveällä. Mä sanoin ensin sen out of the boxin, koska sitten mennään oikeisiin juttuihin, mutta siis tavallaan jos katsotaan Irlannin BKT, niin sehän varsinkin vuoden 2015 jälkeen, siellähän oli se asuntokupla siellä finanssikriisin aikaa, se meni euron tarkkailulistalle ja se oli näitä kriisimaita ja kaikki. Mutta se yhtäkkiä vuoden 2015 jälkeen se BKT on lähtenyt tollaisen nousuun. Eli pystysuoraan osoitetaan ihan pystysuoraan ja en tiedä, onko se ihan tuplaantunut, mutta ihan järkyttävä kasvu. No mistä se johtuu? Se johtuu näistä 12% yhteisöverosta ja siitä, että Applet ja Microsoftit ja muut, ne näyttää sen voiton Irlannissa, jolloin niiden... Eli yrityksellä on 12% voittovero, siis vero siellä. Yhteisövero Irlannissa. Okei. Eli jos mulla on firma Irlannissa, se maksaa vain 12% voitosta. Ja nyt se on jännä muuten nähdä, miten sillä nyt käy, kun globaalisti sovittiin 15% minimi, että mitä se Iranille tarkoittaa. Mutta siellä on siis tällaiset verojärjestelyt, että suurten globaalien firmojen kannattaa näyttää ne voitot siellä. Niin silloin sitten, kun me
BKT on siis palkkoja ja voittoja, kun se voittoja tulee helkkarista, se BKT nousee. Ja niin ainakin noin niin kuin tilastollisesti se on kasvanut ihan hirveästi. No on siellä myös työllisyys ollut hyvä, mutta on siellä julkista velkaa. No julkinen velka per BKT on tullut hirveästi alas, koska BKT on noussut niin ylös. Mutta julkista velkaa per asukas siellä on suunnilleen saman verran kuin Suomessa. Että se on vähän siis tämmöinen, että jos me oltaisiin vaan sen BKTn perässä, niin meidän pitäisi tehdä joku tämmöinen temppu, niin se tilastollisesti saataisiin se BKT ylös. Että olisiko se sitten pelastusko se kaikkia meidän ongelmia, niin se on sitten eri asia. Mutta tämä on nyt, jos sä BKT:stä kysyt, niin tämä on se ratkaisu. Eli lainaa ihan helvetisti ja yhteisövero tonttiin, niin että yritykset näyttää. Niin. Laitetaan se 10%, niin me saadaan ne kaikki. Irlantilaiset firmat tulee tänne, jotka on siellä, niin tulee tänne. Joo, just näin. Kaikki on happy, varsinkin EU. Joo. Mutta niin kuin vakavasti puhuen, niin miten me saataisiin niin kuin, mehän ollaan nyt erikoistuttu näihin pitkän aikavälin kasvutoimiin Suomessa ja varsinkin työllisyystoimiin, ja sieltä on jotain hyvää tullut, mutta niiden vaikuttavuus on aivan liian hidas. Jos me haluttaisiin niin nopeampi rytminmuutos, me tarvitaan niitä verouudistuksia, joita nyt tämä meidän pelastuspakettimme Etlasta niin sai sen myrskyisen vastaanoton sen takia. Mitä siinä siis ehdotetaan? No siinä ehdottiin lähinnä 3 tällaista uudistusta. Yksi on se, että se porukka, joka täällä nyt on jo töissä kokopäiväisesti, niin meillähän on jo ihmiset niin töissä, kun on mahdollista kokoaikaisesti. Meillä on yhtä paljon kokoaikaisia ihmisiä työikäistä töissä kuin Ruotsissa ja Tanskassa ja Norjassa ja näissä parhaissa maissa. Eli meillä on turha odottaa jostain sellaisia reservejä, jotka pystyisivät tekemään kokoaikatöitä. Että ne työttömät, jos meidän saadaan töihin, ne menee todennäköisesti osa-aikaiseksi. Niin se eka juttu on se, että ne, jotka on jo kokoaikaisesti töissä, me saadaan siitä se porukka hommiin. Eikä tämmöisiä kaiken maailman podeja täällä keskusteltaisiin, vaan tehtäisiin niin oikeasti kauppaa tuolla, eikä höpötettäisiin joutumapäiväisiä. Niin, eli tuottavampaa hommia. Niin, ja ahkerampaa ja innokkuutta eteenpäin menemiseen. No miten me sitä saadaan, niin tutkimusnäyttö on selvä, että kun me Suomessa, jossa on maailman jyrkimpiin kuuluva palkkojen veroprogressio, ja niistä ekstra tunneista maksetaan käytännössä 60%, heti, jos se menee yli 50%, no nyt oliko se jo siellä noin 100 tonnia, kun sä tienaat vuodessa, niin sä menet jo lähelle sitä 60%. Eli kun sulla on se 100 tonnin vuosipalkka, niin jos sä tienaat siitä 1 euron lisää, niin 60% menee valtiolle ja sä saat 40%. Siitä ylimääräisestä eurosta, niin 60% menee valtiolle. Ja nyt kun ne maat, jotka on tehneet, ne ovat laskeneet sitä korkeata markkinaveroprosenttia, niin kuin Tanska vuonna 2009, niin hirveän positiiviset vaikutukset. Ja me voimme väittää, ei tarvitse hirveästi etunoja ottaa. Tietenkin epävarmuutta on, mutta nyt kun ei tarvitse olla niin epävarma tässä porissa, niin me voidaan väittää, että jos me laskettaisiin se korkean markkinavero, se on vaikka 10%, niin se ei maksaisi valtiolle mitään. Miksi? Siksi, koska se työllisyys kasvaisi niin paljon, se BKT. Ihmiset rupesivat tekemään ahkerammin töitä, enemmän töitä, pyrkimään uralla eteenpäin, ja se toisi dynamiikkaa tähän. Se on se ykkösjuttu. No sitten me tarvitaan tänne niitä investointeja. No se investointien, siitä kirjallisuus on vähän niin kuin epävarmempi siitä. No Irlanti on vähän tämmöinen ääriesimerkki, mutta yleensä sen pieni yhteisöveron lasku, niin se ei ole kovin iso se vaikutus. Mutta Suomessa on erityisen korkea uusien investointien kohtaama veroprosentti. Mistä se johtuu? Koska Suomessa on vähemmän poisto-oikeuksia ja erilaisia kannustimia sille, että teet lisäinvestoinnit. Ne verot pitäisi saada alas. Eli uusien investointien. Et vanhoissa on kaikennäköisiä poisto-oikeuksia ja kaikkea muuta, mutta uusissa ei ole mitään. Ei vaan se, tämä yhteisövero, niin se kohdistuu kaikkiin voitollisiin investointeihin, koska silloin kaikki vanhat investoinnit, ne tuottaa, siellä yritys pyörii, ja kun voitto tulee, sä maksat 20% veroa. Niin se kohdistuu kaikkeen. Mutta ne poisto-oikeudet, kun sä teet uuden investoinnin, saat nopeammin poistaa, niin se kohdistuu vain niihin seuraaviin investointeihin. Ja siellä meillä on vähemmän näitä kannusteita kuin Euroopassa ja OECD-maissa. Keskimäärin se näkyy tilastoissa ja siinä mitään niin kuin kiistanalaista. Eli jos halutaan se akkutehdas tänne, niin tätä pitäisi ehkä justeraa. Juuri näin. Ja tätähän niin kuin tietenkin amerikkalaiset tekee ihan hirveästi. Ja nyt Saksa ja Ranska tekee ihan hirveästi. Mitä ne tekee? Siis tämmöisiä valtion tukia
uusille investoinneille. Se tarkoittaa sitä. Mites jotenkin tuntuu... Joko suoraa tukia tai sitten veroalennuksia tai... Jotenkin niin tuntuu, siis siellä oli nämä puolijoiden tuotanto Saksa, niin oliko se niin, että niistä maksettiin, siellä oli pari hassua firmaa, jotka miettivät, minne ne tulee, niin ne lähti sitten Saksaan, ne sai 2 miljardia tai useita miljardeja sen eteen, että ne menee Saksaan Kyllä. tekemään asioita. Eli riihikuivaa rahaa ja sitten siihen vielä halpaa energiaa hiilikasosta ja muuta perään. Niin, että joo, suunnilleen. Ja tässä matsissa niin Suomella ei ole mitään mahdollisuuksia voittaa. Ei. Siis ei mitään. Eli meidän pitää niin kuin lanata se niin kuin Suomen talouden tulevaisuuden tontti, rakennuspaikka niin kuin muilla keinoin kuin suorilla niin kuin avustuksilla. Toisaalta veronalennukset tämmöisiä on kanssa niin kuin pois valtion kassasta, mutta että jotain meidän täytyy tässä kilpailussa valitettavasti tehdä. Joku sanoo sitten, joku sanoo, että tämä on vaan niin kuin tällaista kiertopuhetta sille, että rikkaille ja menestyville ja eliitille niin kuin järkätään etuisuuksia niin kuin köyhän rahvaan niskavilloista revittynä. Ja tämä on nyt palataan siihen, mistä me aloitettiin, eli siihen, että onko maailma staattinen, jossa kaikki rahat on nollasumma peliä sulle, jos ei sulle, niin sitten mulle. Vaan olemmeko me dynaamisessa maailmassa, jossa me mietimme, että miten me saisimme huomisen paremmaksi. Jos me halutaan huomisen paremmaksi, meidän on pakko tehdä näitä uudistuksia. Ja näissä tutkimus osoittaa, että näillä on vaikutusta, nämä kannattaa tehdä. Mutta staattisessa maailmassa tässä ja nyt, se on tietysti niin kuin tämän päivän budjetista, niin se on sitten, se raha laitetaan tuonne eikä tuonne. Että se on semmoinen niin kuin päätös meillä on sitten tehtävä, että kumpi on suurempi ongelma Suomessa, tuloerot vai nollakasvu. Ja mä oon aivan varma, ja minä olen vahvasti sitä mieltä, ja siksi me se pelastuspaketti kirjoitettiin, koska se nollakasvu on jo suurempi ongelma kuin ne tuloerot, koska ne tuloerot kuuluvat maailman pienimpiin. Että se ei haittaisi, Suomi ei siitä tuhoutuisi, jos ne tuloerot vähän kasvaisi. Mutta tätä ei tietenkään saa sanoa missään, koska nyt kun minä tämän sanon ja tämä ulos tulee, niin minut taas nauraa. No mutta eikö Suomen visio voisi olla, että tuloerot Suomessa ei ole keskimääräistä suuremmat, ettei lähettäisi sieltä niin kuin pienimmästä porukasta pois jonnekin, että siinä olisi vähän sitä liikkumavaraa. Miten jotenkin tuntuu, että Trumpin aikakaudella esimerkiksi Jenkeissä sinne vähän niin kuin pakotettiin niitä firmoja Kiinasta takaisin. Nyt jos te haluatte myydä näillä ehdoilla täällä tuotteita, ne on pakko valmistaa täällä. Meilläkin on paljon näitä firmoja, niin eikö niillekin pitäisi vähän antaa raippaa, että nyt oikeasti siirrätte Kiinasta ja muualta sitä tuotantoketjua takaisin tänne Suomeen. Me tarvittaisiin sitä nyt teillä. Te on pääkonttorit jo täällä. Niin pääkonttorit lähtee. Suomessa kun ei ole sellaista markkinaa kuin Jenkkilässä, että siellä kannattaa olla. Mutta hei, toisessa kädessä porkkana, toisessa keppi. Sun täytyy vähän niin kuin vuoron perään yrittää sitten houkutella. No sitähän ne Amerikkakin on tehnyt, että nehän pakotti niitä turvallisuudelle tärkeitä firmoja palaamaan sieltä, mutta ei kaikkia. Mutta näille kaikille muille ne teki tämän IRA-ohjelman, jolla ne antaa niitä hurjaa valtion tukia ja kannustaa niin kuin riihikuivalla rahalla tulemaan ne Amerikkaan. Sen sijaan, että tulisivat Raaheen, niin menikin se investointi Amerikkaan. Että. No miten tässä uudessa maailmassa me voidaan kilpailla sitten, jos Jenkkilällä on se IRA, Saksassa ja Ranskalla on ne omat kansalliset megabudjetit, mistä näitä isoja firmoja houkutellaan. Ketä me saadaan tänne Suomeen? Vai saadaanko me ketään? Tämä on se kysymys. Nimenomaan. Meillä on nämä suomalaiset ongelmat, tämä ikääntymistä ja muut, mistä me on puhuttu. Mutta nyt sitten tämän lisäksi on tämä globaalin talouden, globalisaation suunnan muuttuminen ja vielä EUn sisäinen muuttuminen niin, että me ei kehitetä yhteisiä sisämarkkinoita, jolla me voitaisiin taistella Amerikkaa tai Kiinaa vastaan yhdessä. Niin me ruvetaan hajottamaan tätä sisämarkkinaa niin, että Saksa antaa omilleen, Ranska antaa omilleen ja Italia tai Suomi, jolla ei ole rahaa antaa omilleen, niin me sitten kuihdutaan. Ja pahimmillaan on skenaarioita kirjoitettu, että kun tämä menee tarpeeksi pitkälle, koko euro hajoaa, koska tämä sisämarkkina hajoaa. Euro vai EU? No se saattaa hajota, niin, mutta että tämä euro ensin, koska nämä alueerot tulee niin kauheaksi. Tämä on tietenkin vain yksi skenaario ja voi olla uhkakuvakin, mutta tavallaan tämmöinen kuva sitä maalautuu, jos me annetaan tämän kehityksen jatkua. No mitäs nämä investoinnit, puhuttiin nyt siitä 1000 tohtoria maksaa se 200-300 miljoonaa meille. Mikä on takuu siitä, että kun me koulutetaan ne kalliina tohtorit, ne ei jää tänne. Ne lähtee sitten sinne Saksaan tai Ranskaan tai Jenkkilään, missä oikeasti se iso pöhinä on tällä hetkellä.
Et me ollaan oltu hyviä kouluttaa siitä, mutta periaatteessa aivovuotohan meillä on ollut aika massiivinen tässä varmaan tämän 15 vuoden aikanakin. Että ne fiksut tyypit, jotka saa täällä se ilmaisen koulutuksen, sanoo vaan, että hei, se oli vei Suomi, kiitti tästä. Nyt mä lähden jatkaa matkaa tästä. Et miten se pöhinä saadaan nyt siirtymään Suomeen? Se pöhinä saadaan siirtymään niin, että me saadaan tänne talouskasvua. Emme muuten ja miten me saadaan talouskasvua? No saadaan noilla mun veroporkkanoilla, niin saadaan se lyhyen aikavälin kasvu ja jatkamalla ja voimistamalla niitä pitkän aikavälin linjauksia. Niitä koulutusta lisää ja maahanmuuttoa lisää ja kaikkia niitä pitkän aikavälin kasvun eväitä pitää parantaa sillä samalla, kun me saadaan tämä rytminvaihdos nopeammin, niin kuin tavallaan annetaan tämä, miksi sitä sanoo, se defibrillaattori, mikä se on se, saadaan niin defibrillaattori. Niin. Mitäs onko ihan poissuljettu vaihtoehto vaikka poistaa ansiotulovero Suomesta kokonaan? Me ollaan joskus se on täysin poissuljettu. Minkä takia se ei auttaisi, koska sehän toisi ihan jäätävän insentiivin hankkia niitä palkkatuloja. Ja siis, kyllä, insentiivit tulisi, mutta nyt pitäisi olla ne tarkat prosentit, mutta kun se on suurin erä meidän verotuloista. Se ottaisit suurimman erän pois meidän verotuloista. 9 miljardia, ei se ole suurin erä. Siellä niin, on alvit ja kaikki on paljon suurempia. No alvi taitaa olla yhtä suuri, mutta että ne on niin kuin, nyt mulla ei sulle numeroita tässä antaa, mutta että se olisi niin iso potti meidän veroista, että sä et pysty sitä millään korvaamaan. Niin, mutta hei, nyt me ollaan konkurssissa. Just presidentti sanoi, että tämä sakkaa ihan totaalisesti. Sen sijaan, että otetaan 13 miljardia velkaa, otettaisiin 23 miljardia velkaa. Niin. No, mutta jos se nyt olisi vaikka se 9 miljardia, niin se nyt, että onko se nyt 10, 11, 12 tai 20. Niin. Mutta on se isompi, mutta mä en rupea väittelemään, mikä se on. Mutta se on siis uudistuksiakaan ei voi tehdä liian radikaalisti, koska se menee koko systeemissä. Ees rahapodissa. No ehkä rahapodissa, mutta niin kuin realistisesti ajatellen, niin joku tolkku täytyy olla. Mutta se tarkoittaa, että sä uskot, että enemmän se kasvu tulee yritysten toimintaedellytyksiä alentamalla. Esimerkiksi yhteisövero on tehokkaampi kuin se palkkaveroa koskeminen. Eikö nimenomaan palkkavero olisi mun ykkössuosikki, eli se palkkavero on se progression madaltaminen. Niin se yläpään madaltaminen. Mutta hei, siitähän tuli... Ja sillä tavalla, että sinne pääsee, se ei tarkoita siis miljonäärien veroaleja, vaan sillä tavalla, että kun sä tienaat sen 80 tonnia tai 90 tonnia, niin mä just tänä aamuna katsoin Veronmaksajan keskusliiton sivulta näkee sen palkansaajan marginaalikäyrän, missä ne numerot onkaan siellä, mutta se olisi se ykkösjuttu. Eli se massa, suurin osa ihmisistä, työikäisistähän on töissä ja suurin osa työikäisistä on koko päivä töissä. Niin se koskisi hyvin suurta osaa tätä massaa, tämmöinen kannustin. Me saataisiin koko porukka niin kuin vähän niin kuin hereille. No mitäs vaikka sitten vuonna 2025 kokeillaan koko Suomelle 1 vuoden ajaksi tasaveroa? Lämästää se tiskiin sitten. No sekään ei auta, koska sitä on jopa tutkittu. Ei sekään auta. Joo, kato, kun sä aloitit sen näitä 1 vuoden ajaksi, niin Sveitsissä kokeiltiin tämmöinen 2 vuoden ajaksi, otettiin tulovero pois. Mitään ei suunnilleen tapahtunut, koska jengi tiesi, että kohta tämä lysti loppuu, me mieluummin säästetään ne rahat, kun ruvetaan mitään sen kummempaa tekemään. Että se, mitä tehdään kannustimille, se pitäisi olla pysyvä, että jengi uskoisi, että nyt kannattaa mennä kouluun, nyt kannattaa ruveta ahkeroimaan, joka näkyy mun palkassa kohta. Aivan, nyt panosta 3 vuotta, niin mä nautin sitten 40 vuotta niin. siitä. Joo. Se pitäisi se muutos olla semmoinen, että se ei olisi tempoilevaa, vaan se olisi suunnitelmallista, kaikki sojot olisi, vaikka se derivaatti olisi pieni, niin se olisi sama suunta, että se aina vaan parantaisi näitä tekemisen meininkiä. Jos tuossa oli nämä 3 ongelmaa niin kuin alussa ja me ollaan keskusteltu niistä ja vähän niin kuin, näin niin kuin ympäripyöreästi ehkä näistä, että miten me saadaan tämä niin kuin oikeasti liikenteeseen Suomi, joka on siis kun sammuva nuotio talouden osalta, jos yritysten osuus BKT:stä laskee absoluuttisesti ja suhteellisesti, niin millä 3 isolla bulletilla taloustieteelle, joka on kääntänyt numeroita ja tuntee sen niin kuin soluissaan, että mikä on niin kuin Suomessa pielessä, niin millä tällaisilla vähän ison pensselin niin kuin 3 tekemisillä niin tämä laiva käännetään, niin kuin, eikä vasta 100 vuoden kuluttua, vaan niin kuin nyt tässä niin kuin lyhyessä ja keskipitkällä aikavälillä. Joo. No mehän käsiteltiin nämä veroporkkarat, niin se olisi ykkösjuttu.
Eli marginaalivero alas ja yhteisövero... Niin, se investointiin kohdistuvat verot ja se, mitä pitäisi pohtia kanssa, on nämä omistamisen verot muuten, mutta siinä tarvittaisiin vähän lisää tutkimusta ennen kuin osaisi sanoa sitä mitä tarkempaa. Joo. Mutta kuitenkin se, että me saataisiin se kannustin elementti tässä ja nyt kuntoon. Toinen on sitten nämä pitkän aikavälin toimet lähtien liikkeelle. Se, mistä nyt on puhuttu hirveän vähän vielä, on maahanmuutto, että me saataisiin tänne lisää sellaista porukkaa, joka haluaa tehdä koko aika työtä. Koska kotimaiset reservit koko aika työllisille, ne on jo tapissa, niitä ei niin kuin lisää löydy. No miten se jos puolitetaan heidän ansiotuloveroa? Joo, meillähän on siis tämmöinen systeemi olemassa niin sanotulle erityisasiantuntijoille, että jos sä tienaat, oliko se nyt 6-7 tonnia kuussa, niin sen jälkeen niin kaikki, sä oot lähdeverolla, eli sä maksat niin kuin flättiveron, oliko se nyt, sehän nyt tämä hallitus pidenti tätä porkkanaa nyt, olisiko se nyt 5 vuotta vai moneko vuotta, että mitä kovempi palkka, niin sitä suurempi kannustin, koska se on niin kuin tasavero se ensimmäiset 5 vuotta. Niin tämmöinen systeemi meillä on olemassa ja katsotaan nyt, miten se rupeaa toimimaan, mutta tätä me tarvittaisiin ennen kaikkea sinne high-endiin, mutta me tarvitaan tänne myös muita. Me tarvitaan niitä hoitajia ja siivoojia ja tätä, että kaikkia työperäistä porukkaa me tarvitaan kyllä tänne. Eikö tässä kontekstissa me kannattaisi ne 1000 tohtoria ottaa tänne muualta, ne saataisiin saman tien hommiin, eikä rupea itse kouluttaa niitä tässä. Joo, mutta mistä sä saat ne? No rahalla siis. Niin. Mutta jos sitä rahaa oli siihen koulutukseen, niin ei kouluteta täällä, vaan pistetään nyt haisemaan sitten, että niin kunnon palkka niille 1000 tohtorille, että no saapuu ensi viikolla Helsinki-Vantaalle ja ne on sitten seuraavana maanantaina sitten jo hommissa täällä. Hei, tämä onkin muuten hyvä pointti. Mä kuulin juuri eräästä yliopistosta, että jos ei lasketa niin kuin kallista lääkärinhoitoa, vaan tämmöiset muut yliopistotohtorikoulut, niin semmoinen täyskattellinen hinta yhdelle tohtorivuodelle on 8 000 €. Jos tohtorin koulutus vaatii tänä päivänä 4 vuotta, niin se on 30 tonnia. Vaan? Se on aika halpaa. Se on, niin. Mutta siitä voitaisiin myös miettiä näitä, jos me niitä valmiita tohtoreita, joista halutaan niitä, minkälaisen veroporkkana niille kannattaisi tarjota, että me oltaisiin vielä niin kuin nettomääräisesti plussalla tässä hommassa, että kannattaako itse kouluttaa vai... No, mutta siis tässä päästään siis tähän Hollannin malliin, että niillä on, onko se nyt 30% alennusta ansiotuloverosta, kun menet sinne duuniin ulkkarina. Kaikenmoiset kriteerit kyllä. Mutta siis tonhan voi sitten määrittää niin kuin haluaa. Mutta siis se logiikka on niin kuin periaatteessa se, että sen sijaan, että me nyt lähdetään niin kuin tekemään vauvoja ja sitten niistä pidetään huolta ja terveydenhuollot ja hampaat kondikseen ja niin kuin päiväkodit ja koulutus ja helahoito ja sitten 25 vuoden kuluttua, kun tämä tällainen Suomen presidentin alulle panema babybuumi on, niin kuin sitten pääsee niin kuin jalkautumaan, niin silloinhan on maksettu aivan tolkuttomasti tästä työvoimasta ja sitten vasta pääsee duuniin, jos pääsee, jos ei silloin paha olla. Ja sen sijaan, että me otetaan niin kuin jonkun muun kasvatit tänne näin, jotka jo valmiiksi, ne juoksee jo tällä hetkellä. Ne on siis niin kuin valmiita insinöörejä, lääkäreitä, mitä hyödyllistä väkeä. Ja annetaan niille se alennus sillä oikeutuksella, että ne ei ole maksanut meille mitään. Eikö niin? Kyllä. Niin nehän tulee tänne heti suoraan lentävästi johonkin tuottavaan hommaan. Kyllä. Ja se äskeinen hintalappu onkin ihan erilainen, kun me ruvetaan tältä asti miettimään tämä. Niin. Ja sitten vaikka niin, että ensimmäisen sukupolven työperäiset maahanmuuttajat, jotka siis tulee tänne, niin niillä tämä on elinikäinen ja sitten niiden lapset, niin ne on sitten suomalaisia niin. ja sillä sitten mennään. Mutta että saataisiin niin kuin, tässä niin kuin ajatuksena on se, että henkilökohtaisesti niin puhun vaan paljon siitä, että jos meidän oikeasti pitää saada vauhtia tähän maahan ja tähän talouteen, niin se vaatisi se, että me saataisiin 100-200-300 miljardia investointeja. Se logiikka on siis se, että silloin tänne tulee ensinnäkin rahaa, se on niin kuin hyvä asia, sillä rahalla hankitaan jotain, että sekin on hyvä asia. Ja sitten kun on hankittu asioita, niin sitten se raha alkaa tuottaa jotain, joka on hyvä asia. Ja syntyy töitä ja verotuloja ja niitä näitä ja noita. No tätä ulkkari-investointirahaa ei tule, koska ei ole tekijöitä, mutta jos niillä antaa rekrytointipassin, niin ne tietää, että okei, me saadaan anyway sinne porukkaa.
Vieläkään ei tule, koska se Denveristä siirretty insinööri, kun se tulee tänne, niin se maksaa enemmän, koska joutuu maksaa enemmän palkkaa sille kuin Denverissä, koska veroero. Joo. Ja näin ollen niin tällainen niin kuin ansiotuloveron leikkaus, joka sitten mahdollistaa sen, että nämä ihmiset saa muulla kuin aseella uhaten tulemaankin tänne Suomeen. Kyllä. Mutta siinä se moraalinen oikeutus tavallaan on se, että kun ei ole maksanut meille mitään, niin pääsemme nyt saadaan ne tänne Kyllä. niin kuin investointien kylkiäisenä kyllä. tekemään asioita, pelastamaan tämä näivettyvä, sammuva nuotio. Niin, kyllä. Saataisiin niinku asiat tapahtumaan. Joo, ja sä puhut nyt niinku tavallaan niinku eurooppalaisista, denveriläisistä, amerikkalaisista, niinku länsimaista muuttajista, ne pitäisi houkutella rahalla, mutta sitten on olemassa semmoisia innokkaita työntekijöitä, joilla me riittää toisenlainen politiikka. Ja tästä voisi viitata esimerkiksi ainoa talousnobelistimme Bengt Holmström on tätä itse ehdottanut, että sitten jos me ajatellaan niitä maahanmuuttajia, jotka tulee näistä köyhistä maista, niin ne mielellään tulisi tänne, vaikka ne eivät saisi samaa palkkaa kuin suomalaiset samasta työstä. Ja mehän suomalainen TES-järjestelmähän kieltää tämän, mutta nobelistikin mielestä me voitaisiin saada ihan hyvin väkeä, vaikka nyt sitten Filippiineiltä hoitajia ja sitten niille maksettaisiin pienempää palkkaa, ne olisivat tyytyväisiä ja se tulisi halvemmaksi meille ja me saataisiin ihmisiä tänne töihin. Niin tämä olisi toinen tapa ja siinä me itse asiassa säästettäisiin, koska ei tarvitsisi maksaa niin paljon. Mutta tietenkin siinä pitäisi olla ehkä sitä jonkunlainen porrassysteemi, että mitä kauemmin täällä oot ja kielen opit, niin sitten se TES-kelpoisuus nousi, sitten se palkka nousi suomalaisten tasolle. No Singaporessahan puhutaan ihmiskaupasta jo tällaisten matalapalkka-ihmisten osalta. Siellä on sitten taas niin kuin tällaisia ongelmia, että niin kuin tavallaan sä saat oleskeluluvan sillä, että sulla on näyttää, että sä oot jossain jonkun kotona duunissa ja sitten sä asut jossain 2 neliön niin kuin huoneessa ja saat täysin sen työnantajan lainausmerkeissä niin kuin armoilla, että sekään ei välttämättä ei, kyllä hyvä. Nämä kaikki tämmöisen pitäisi sitten osata niin kuin varmistaa ja pystyä varmistamaan, ettei sitä tapahtuisi. No, mutta siis anyways, mihin me jäätiin? Eli nämä 3 bullettia, miten me saadaan tämä Suomikin niin kuin potkastua käyntiin, niin se oli se... No se verokuvio, sitten se pitkän aikavälin kuviot on se toinen, ja sitten se kolmas on tämä julkisen sektorin niin kuin sopeuttamiskuvio sillä tavalla, että me joka nyt tulee tavallaan niin pakon edessä meillä joka tapauksessa vastaan, koska nämä budjettikehykset on paukkumassa ja EU-säännöt on paukkumassa ja kaikki, että tämä sopeuttaminen ja saataisiin tämä julkinen sektori kääntymään laskuun niin kuin joka tapauksessa, mutta tässä ne jos oikein isot bulletit ja kokonaisuudet katsoo, niin se on julkisen sektorin välittömät toimet, se talouskasvutoimet lyhyellä ja pitkällä aikavälillä, siinä on 3 pointtia. Tästä meillä kävi toi valtiovarainministeri ja budjettipäällikkö Niemelä täällä. Hän kertoi sitä, että hän ajaa sisään entistä enemmän tämmöistä nollabudjetointia. Ja siinä samassa yhteydessä paljastui se, että tämä julkisella puolella oikeasti vuosittain tästä budjetista, se on, oliko 1-3 vai 2-4% todella pieniä eriä justerataan, koska kaikki olettaa aina, että on viime vuoden budjetti ja samalla momentilla tulee tämän vuoden budjetti, tuleeko jotain indeksikorjauksia siihen, inflaatiotakin tai jotain muuta, ja sitten siellä jotain pientä justerataan näin. Tämä on periaatteessa osasyy siinä, että täällä ei mitään näitä muutoksia tapahdu. Juuri näin. Eli pitäisi aloittaa tyhjältä pöydältä. Eli tässä oli viime vuoden budjetti, sillä ei ole mitään tekemistä tämän vuoden budjetin kanssa, kun tässä välissä pitää nyt se niin kuin nollabudjetoida ja tarkastella. Tässä on tyhjä paperi. Mitä me tarvitaan oikeasti seuraavana vuonna, ja sillä tavalla, niin kuin, että mitä nämä vei asioita eteenpäin, eikä sillä tavalla vaan oteta niitä annettuna. Nerokas ajatus, mutta se myös johtaisi siihen, että meidän pitäisi päästä sitä virkarakenteesta eroon. Koska mikä se sellainen on? No kun valtiolla ja kunnissa on virat, ja sä et virkamiehistä pääse eroon ennen kuin se rupeaa niin paljon juopottelemaan, että se on niin kuin... Mutta se on lakimuutos. Joo, sitä mä tätä ajan takaa, että jos sulla on tyhjä paperi ja sä aidosti ajattelet puhtaalta pöydältä, mitä pitäisi tehdä. Sä voit ihan hyvin tulla sen johtopäätökseen, että ihan kaikkien näitä hommia me ei tarvita. No sitten se tarkoittaa, että jollakin et töitä. No miten sä jos sulla on virkarakenne käy niin kuin kuntaliitoksissa, että kun 2 kuntaa ja ne hallintohenkilökunta ja ne kaikki virkamiehet yhdistettiin, niin se toisille riitti vain töitä ja toiset sitten
pyöritti koko 5 vuotta, kun oli se siirtymäaika peukaloita, kun ei ollut vaan hommia, mutta palkkajuoksi. Eli siitä virkarakenteesta silloin pitäisi päästä eroon. Se on aika fundamentti ajatuksen muutos tälle. No olisiko se aika tehdä tämä virkarakennemuutokset? Olisi. Kyllä. Mutta se ja jonkunlainen rakennemuutoksen mahdollistava mekanismi tarvitaan ilman muuta. Että muuten nämä kaikki tuottavuusohjelmat, mitä julkisella sektorilla on niin kuin vuosikymmenet ollut, ainakin sieltä 90-luvun asti, kun mäkin ollut seurannut näitä juttuja, ne on aina epäonnistunut, koska meillä on niin kuin johtamisen välineitä, jolla me tehdään niin kuin samalla tavalla muutoksia, kun Nordea-aikana katsoi, miten isoa kansainvälistä pankkia johdettiin ja miten se tuli yhdessä yössä ne muutokset. Niin onhan se nyt aivan niin kuin, se on se yö ja päivä se johtaminen, miten niin se on julkisella sektorilla ja pörssiyrityksissä niin kuin hoidettu. Ja toinen on voitollinen ja toinen on koko ajan tappiolla. Niin. Tässä on yksi syy, miksi. Joo, mutta eikö se sitten johtaa siihen, että jos me tehdään tämä niin yön yli tällainen muutos, niin sitten tuolta lähtee niin paljon jengiä niin pihalle, että työttömyys tuplaantuu niin myöskin yli yön ja näin. Että, Kyllä. No, mutta tässähän nyt vähän vapaasti assosioidaan, eikö niin? No, ja kun näin tehdään, niin mitä mieltä saat Argentiinan uudesta presidentistä, Javier Mileistä? No nyt laittaako se tuulemaan vai tekeekö se oikeita asioita vai onko se vaan niin kuin unohtanut nappinsa niin kuin viimeiset 10 vuotta syödä? Nyt kysyt niin vaikein kysymys, että en osaa vastata. Tämä oli sellainen tulenarka aihe. Vapaasti assosioida, joo, en osaa sanoa. Joo. Joo, mutta se Argentiinan ongelmat on myös niin pitkäaikaisia ja monisyisiä, että en tiedä, onko yhdestä miehestä sen muuttojaksi. Niin. Olisikohan tämä tässä? Pidemmittä puhetta, niin mitä ajatuksia tämä jakso herätti? Laittakaa palautetta. rahapodi@nordnet.fi, Twitteriä, Threadsia nykyään. Xää. Niin, Xää. Mitä näitä on? Blue Sky. Ja edelleen savumerkit ja kaikki muut. Niin, kirjakyyhkyt ja puskaradiot ja YouTuben kommenttikentät ja kaikki mahdolliset. Laittakaa palautetta. Mitä mieltä olitte? Heräskö jotain ajatuksia? Ja mikä jäi epäselväksi? Paikataan se. Ehkä me saadaan Aki toisenkin kertaan tänne mielelläni tulemaan. Kerätään kaikki kysymykset ja sitten vastataan niihin seuraavalla kerralla. Joo, tehdään näin. Kiitos Aki Kangasharju, kun suostut tulemaan tänne Villiin Rahapodiin. 8 vuoden suosittelun jälkeen. 8 vuoden suosittelun jälkeen. Kyllä tässä kesti, mutta hyvä kannattaa odottaa. Ottaako paikalla? Ja näin. Toivottavasti nähdään jossain vaiheessa taas uudestaan. Yes, kiitoksia. Kiitos. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.